Se, ketä ei tuu vituttaa se, että mä tein animaatiovideon YouTubeen. Kyllä. Pringleskin tuli auttamaan. Mitä sä täällä teet? Miksi Oliver olisi yksi, jos se voisi olla kahdestaan, mutta kun ei. Ei sovi. Nähdään siellä kohta. Vanhat muistot. Nyt mä ainoskin tiedän, että onko aikana ton leikkiä, kun sulla on vähän HP:ta. Helvetti, se on kovalla. Nää. Ja me ollaan jossain... Tsep, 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 tsep! Mä pissään. It's a motherfucking ding dong. Tää ei oo järkimäppi. Tää saa vaikka ajan mitään. Change. Tarkoitat sä Oliver niinku Change Bondi? Monster kill. Me nyt pojat afkataan kuule täällä. Ai noin on teleportaaleja. Mihin mun gravity gun katos? Missä hämmätti mun gravity gun on? Tuossa se on. Mun on taas tämä säännöt. Okei. Okay. Genau. Mit der Baustelle hier gegenüber sägt fünf Arbeiter. Der eine frisst Butterbrot, der andere Rauch. Der dritte ist am Telefonieren. Der vierte schippt Erde und der fünfte kickt ihm zu, so richtig malerisch auf der Schaufel gestützt. Arbeiterdenkmal. Naja, das wissen wir ja. Guck mal, wo ist Kaffeezeit? Ja, ich hab eine Glasflasche gefangen. No joo, kyllä, tajun, joo, kyllä. Viimpä tajun tuota tieltä. Mitä helvettiä siellä teit, Nenina? Das sind wahrscheinlich die gleichen Arbeiter, die auch den Flughafen bauen. 10 minuuttia, niin vaihtuu mappi. Du meinst die komische Piste da in Brandenburg? Ja, Matsi, mach's gut. Aika pieni tähän verrattuna tähän bussiin. Toi Olin. Tää helvetti yritti heittää mua ja millä? Se on mun. Vittu, se ryöstä sen. Perkule! Kun mä en puhunut tuossa, niin minulla tuli semmonen olo, että mä olisin, joku olisi ampunut mua 200 metrisellä pippelillä päähän. Mutta ei, se meni ihan väärin. Toi lause meni ihan väärin. Tää helvetti aina yrittää ampua minua. En mä näytele mitään pahaa halua. Paitsi sitä tai että mä en halua mitään pahaa tälle. Mä haluan vaan veitsen teidän suoleen. Tätä bussista pääsee ulos. Ja tätä persestä pääsee sitten tälleenkin ulos. He's there. Joo, kyllä tiedän, että se on siellä. Miksi mä jäin jumiin tuo tähän? Guck, jetzt habe ich einen vom Spawnpunkt weggeputzt. Vielleicht hat den ja wenigstens gezählt. Joo. Sieg. Pistää tuonne pommi sinne reikään. Fehlt doch noch ein Wort. Aha. Scheiße. Heißt das nicht Sieg heil? Ach was. Oh, mulla on aivan vähän hoppaa. Me helvettiin mun marastaa! Dominanz! Guck mal, ich treff nix mit der Magnum. Obwohl du genau vor mir stehst. Ich glaube, ich habe leicht ein Delay, wa? Ich habe eben alle Läufe verbogen. Joo.
Computer gemacht am Mac. Das nennt man Rohrantrieblauf. Siehst du? Eignet für... Hm. Tuleeko itku silmää? Siellä on portaali, vie mut sinne ylös, vie mut sinne ylös. Pum, se vie mut sinne ylös. Et ammu sillä sun magnumilla. Sulla on vittu magnum! Ich würde euch die Vorgesetzten beschießen, weil die könnte ich glaube ich von Anfang an nicht leiden. Tappaa niitä. Hei, Poliver! Mindestens würdest du da Zucht und Ordnung. 150. Andersrum. Ich würde dir ein Chaos beibringen. Tästä ei tule pistetään nimeksi se järkevä video. 247. Sano ei mitään 247, mutta pistän toi tylsä video. Nee. Zucht, Ordnung, doppelte Leistung. Mitä helvettiä, ketä tuolla ampuu? Joku on näkymätön. Tuo on häkker! Joku ampuu tuot vaan jo randomilla vaikka... Joku tuot ampuu ihan randomilla. Mut tuossa se on, ei. Joku on häkkeri, täällä on häkkeri. Täällä on oikeesti häkkeri, täällä on häkkeri. Mä voin oikeesti todistaa, täällä on häkkeri. Miksi toi... Mä... Tuli jo ketään ja täällä on niinku RPG-kin. Huuua! Sä oot RPG. Miten tänne edes pääsee? Good morning! Mitä? Hi, Captain Lumemme. Aa, tässä on portaali, kato. Letztens waren wir bei uns im Elternhaus, aber ich bin gerade in Lefidus Haus gelaufen und hat ein Messer gesucht. Mein Vater hatte eins, ja, die damals noch mit Blut und Ehre gerissen sollen, wo das drauf gedruckt ist. Da hab ich gesagt, ja, mein Bruder nicht, also haben das eingestampft. Nixi. War er so ziemlich, schon ziemlich entsetzt, war er da. Miksi ainoa? Joo, vaihdettiin suolistomäppiin, joka tarkoittaa sitä, että on mun parhain mäppi! Tämä tunnen vaikka suolestankin. No ja aina ihanoi. Nytten, trolla, go to the press the button, close and boom! Yeah, right? That's right. Mä on sillä. That's right, boys. Right. Alright, that's right. Bam. But, Jesus Christ. And a bomb launch. Go to a technic room and they're getting the disarmed. But, boom, machines. It's a fucking shotgun. Oh my god. Oh god. That's... This time to the not good. Oh my god. That's not good. Oh my god! I kill me! I'm stay here. Oh god! Oh fuck! Oh fuck! Alright, next up, press the button.
Alright? Yes, right, right. But what am I doing? And Renegas is a surprise. And what are you doing? But I'm doing this. I'm. Yes, I'm super bad. I've already. Alright, I'm stopped. But. My can is not alive. My can is not alive. Alright. But let's do this. Oh my god. Silleen oikeasti. Sitten mä tiesin, että tota ei kannata ikinä mennä ekaks. Sinä ekaks poikana mennä rämppää tuota ovea. Se tulee olemaan, se tulee antamaan kauheita traumoja. Se ei ole vielä tuolla askeutunut. Tehdään pikkuinen trolli näille. Pistetään tähän tää. Pistetään niinku tämmönen tähän. Tämmönen. Sitten vielä tähän tää. Tälleen. Sitten tää. Ei, tää meni pieleen. Mä en mitään tehdä tää. Se meni just tälle oikein toi yksi kohta. Pistetään tää tähän. Tää siis tänne. Näin. Sit kun joku tulee maan mun ton, sit se räjähtää joku. Pistää lisää proppia tuohon. Tuolleen. Pistää lisää vaan proppia tuohon. Ja sit se onnistuu. Aha! Se räjähtää. Pistää vielä lopuksi tämmönen automaatti tuohon näin. Näin. Joo, ja sitten vielä pistetään lopuksi tänne alle, jos me saadaan pistettyä tänne alle tämmönen. Joo, se räjähti sittenkin. Täällä on nää nytte. Ei! Voi helkutti soikoo. Ne jäi tuohon maahan kiinni tuolla. Please nyt. Nyttä. Lähtee. Ei. Ei. Älä. Ei. Ei. Sitten kun joku tulee, niin sträätää. Oo. Moi!